Seuraavaksi me kaikki päästään vähän tekemään runoja. Eli melkein jokaiseen pöytään on jaettu semmoinen mysteeripussi. Sieltä pussista löytyy duplopalikoita, joihin on teipattu sanoja. Ja nyt toivotaan, että kaikki lähtee pöytäkunnittain vähän rakentamaan omia runoja tämän sunnuntain kunniaksi. Sitten jos haluaa, niin voi ehkä mennä hetkeksi aikaa istumaan jonkun toisen pöytään, jos ei omasta pöydästä pussukkaa löydy. Vapaan runon kohdalla voidaan sitten lukea näitä hienoja tuotoksia, mitä syntyy. Täällä Anni on vähän demonstroinut, millä tavalla näitä runoja voi lähteä rakentamaan. Eli sieltä aina kannattaa valita palikan reunasta se sana, minkä haluatte, ja sitten, että se olisi yhtenä seinämänä se runo, minkä haluatte niistä muodostaa. Ihan vapaasti saa leikitellä ja katsoa, mitä näistä saa aikaiseksi.